Jani Meriläinen ja Jami Valle, niin jos tärkeimmät pelit alkaa koittamaan niin kuin Interillekin. Nyt pelataan Kapissa ensi viikonloppuna ja samaa joukkuetta vastaan pelataan maanantaina. Mitä itsellä tulee muistoja omista kappeleista pelaajana? No, jos aloitan, niin mulle tietysti tulee ensimmäisenä mieleen, ei ehkä pelaajana, mutta kannattajana, Suomen Cupin finaali vuodelta 86 Rovaniemen palloseuran ja Kemin palloseuran välillä. Et se oli käänteen tekevä ottelu siinä vaiheessa, sillä aikakaudella, koska sitä ei televisioitu missään. Että Yle keksi tällaisen kumman säännön, että, tai toteamuksen, että ei ketään lappalaisten pelit kiinnosta ja sen takia ei sitten suoraan lähetystä Suomen Cupin finaalista tullut. Että radion välityksellä ainakin itse jouduin silloin kuuntelemaan. No mulla ehkä sitten taas pelaajana niin Suomen Cupin finaali pelasi silloin Jaros ja olisiko vuosi ollut 92 Myllykosken pallo vasta 10 000 ihmistä Olympiastadion. Ei vaikuttanut paljon, koska stadion on aika iso, mutta et kuitenkin aika paljon kannattajia oli molemmista joukkueista liikkeellä. Ikävä kyllä hävittiin 2-0, mutta Litmanen teki ensimmäisen ja mä tein toisen maalin. Siinä mielessä ei niin hyvin muista, mutta taidettiin kyllä merkata Pekosen Esan maalissa. Meni kyllä mun päästä, mutta kuitenkin. Mut hieno tapahtuma. Päästiin siinä kautena Jaron kanssa vähän maistelemaan. Ja meillä oli aika hyvä joukko, että esimerkiksi Jeremenko junioripelassa. Tai senioripelassa. No miten itse ne molemmat niin arvot kappia ja yleensäkin, miten niin se, millä tapaa kappia ei kun pelkkä sarjapeli? No totta kai niin itse ainakin henkilökohtaisesti arvostan sen niin tosi korkealle. Et se on toiseksi korkea-arvoisin kilpailu Suomen jalkapallossa. Et totta kai se on korkea. Ja väitän, että siis pelaajat ja varmasti niin seuratkin arvostaa, mutta suuri yleisö ei ehkä sitä ole jostain kumman syystä löytänyt, että ainakin tänä vuonna on niin tarjottu tosi paljon tosi niin värikkäitä otteluita. Että on ollut Ropsia vastaan täällä keväällä kotimatsi, 10 maalia nähtiin yhdessä pelissä, se on aika poikkeuksellista. Ja sitten taas välierä Kupsia vastaan, niin ei ehkä maaleilla mässäyty, mutta sitten taas niin käsittämättömän huonoa tuomarityöskentelyä ja rankkarikisaa ja näin päin pois, niin siinähän on kaikki, mitä hyvä jalkapalloottelu tarvitsee. Että. Ja on se Suomen mittapuussa, on kuitenkin, mä koen sen niin kuin tärkeänä asiana, että kuitenkin sitten kohdataan aladivisioonan joukkoja ja niin edespäin, ja ne saa sitten vastaavasti liigajoukkoja vierailla. Ne on aika yleensä isoja tapahtumisia paikkakunnille, mun mielestä se on semmoinen maankattava tapahtuma. Et tietysti se tässä sarjasysteemissä, kun me pelataan, niin se on välillä aika vaikea jopa hallita, koska ne ottelut sattuu sitten tulemaan. Jos sä oot jatkossa, niin sulla on sitten 3-4 ottelua enemmän kuin muille joukkueille, ja ne osuu sitten siihen sarjakauteen. Mut ehdottomasti se on niinku hyvä tapahtuma niinku Suomen jalkapallolla. No muistellaan sen verran kuitenkin vielä, että miten te muistatte ensimmäisen kohtaamisen pelikentällä keskenään? Olisiko 97? Tai ainakin itse on pelannut 97 Interia vastaan ekaa kertaa Rovaniemelle. Taidettiin voittaa peli 1-0. Ei kyllä, mä luulen, että se päättyi meillä kyllä. Voi olla paljon mahdollista, niin muista kyllä tapahtumaa niin hyvin. Mutta mä nyt luota Jani sanaa, jos sä sanot, että on voittanut, niin mä uskon sen. Joo. Niin, eli Jami ainakaan ei ole ainakaan Jania jyrjännyt missään vaiheessa, koska Jani mieleen jäänyt ainakaan siinä. No ei todennäköisesti olla oltu kuitenkin eri päin. Mä oon aina ollut alakerrassa, Jani on ollut maalissa. Niin. Joo. Ja kulmatilanteessakin mä aina jäin alas varmistaa. Ei okay. Varmaan kauhean monta kertaa puhuta. Mikä on se fokus sitten niin tuohon nyt maanantain peliin ja sitten sit taas niin vuorosta lauantain pelin joukkueelle? Tietysti maanantain molemmat pelit on tärkeä. Sarjassa on tietysti tilanteessa, että mitalipaikka on haarukas ja sitten Cupin matsi on tietysti se ykkösjuttu siinä, että kuitenkin yhden ottelun voittamassa olet Euroopassa.
kummakin ottelut on tietysti tärkeä. Ja sama asia tietysti Mariehamnille. Meistä taitaa olla kahden pisteen päässä. Et kuitenkin kaikki on auki vielä. Tässä on seuraava pelejä jäljellä ja joukkue pelaa risti kuitenkin tässä loppuvaiheessa vielä. Sarjan mielenkiintoisessa tilanteessa, että voittaja ei ole selville ja putoja ei ole selville. Et kaikki matsit on niinku tosi tärkeä. Harva joukkue on varsin keskellä ilman mitään panosta. Mutta maanantaina mennään tietysti täysin. Pyritään voittaa se ottelu ja sitten lauantai siitä sitten taas jatketaan. Tietysti harvinaisen tilanne, että sama joukkue vastaan pelataan peräkkäin, mutta se nyt on tietysti sattumaa. Mutta molemmat ottelut on yhtä tärkeä. Okei, ja hieno juttu, että on paljon fanejakin lähdössä matkaan ja varmaan tulee vielä enemmän vielä, kun on kuitenkin lähellä tuo Valkeakoski on, niin kun hyvä puumi saadaan päälle, niin siellä on paljon turkulaisia faneja paikalla. On totta kai, ja siis huhujen mukaan myös Mariehamnista on tulossa paljon kannattajia paikalle ja toivottavasti jyrätään heidät sekä kentällä että katsomassa, se on tietysti tavoite. Joo, kiitos. Joo, kiitos.